No niin, ja Juho, muista. On muutakin elämää kuin rätti. Muista, päästä voi ottaa vähän kaveria, kiusata sieltä. Pidät vaan koko ajan vähän polvista jousta, pikkasen enemmän. Ja nykäiset aina, että eri suuntaan voi työntää. Kaveri vähän katsoo, että kuka siellä on vastassa, kun työntää noin kovasti. Hyvä, ei mitään hätää. Et lähde nuihin mukaan. Muista irrotella grippejä, sitä hihaakipot, ja sitten jos itse saat, niin työnnä vaan sinne ja sitten lähdet heiluttelemaan. Ja ei mitään, siellä on Juho sinun peli. No, hyvä. Nyt älä hätäile, voit pyöriä selän puolelle, jos on hyvä. On valmiina ja kontrolloi selän puolelle, älä anna jalkaan menomahdollisuutta. Voit mennä vielä enemmän selän puolelle. Älä anna jalkaa, tai sitten, joo, no niin, hyvä. Nyt se kaveri rupesi ihmettelemään, nyt mieti mitä teet. Kierrä vaan selän puolelle. Nyt älä hätäile. Ylös. Tai se, hyvä, jees. Tuli, eikö se taputtanut kaveria? No oli kyllä. Joku hytkös siellä oli. Ota vaan siitä. Sinä osaat itse tehdä sitä. Kontrolloit sitä, pumulat sieltä sisää kautta aina se irti, jos se pitää sieltä rätistä. Voit myös kuristella vähän siitä. Ja sieltä lähde aktiivisesti. Kaveri nostaa. Vetää se vaan lapelista. Ja nyt ota kulmaa sitten, jos saat sen. Enää onko kiinni. Palauta, älä lähde vetämään vastaan. Palauta, nyt pitää palauttaa, Juho, et voi jäädä sinne. Tai kilppariin menet, käy nyt kilppariin jos. Palauta, kaveri, ja palauta, kaveri. Palauta, jees, pyöräytä päälle. Pyöri vaan. Ja älä anna pisteitä. Kilppariin jos et, noin hyvä. Ja nyt, Juho. Jalkoihin vaan. Aktiivisesti, jalkoihin, palautat kuordia. Nyt tiedät mitä teet. Älä hätäile. Ylös vaan sieltä. Nyt ollaan tehty paljon pakoja. Juho päälle. Älä tee mitään. Päälle vaan, hyvä. Hyvä. Nyt rauhoita. Älä lähde siihen kulistamaan. 2:15, molemmilla 1-0, 0-0. Älä tee mitään tyhmää sitten. En tiedä, onko tuo tyhmää. On tyhmää, Juho, se kippaa sinut yli. Se ei tuohon antaa vaikka. Ja nyt vaan, tunkkaa sitä, just ja puhuttiin. Työnnä sitä polvea sinne pyllyyn. Ja sitten on valmiina, jos kaveri lähtee sieltä johonkin. Ja nyt. Polvi läpi, hyvä. Underhooki pumlaa. Toista kautta, sieltä hyvin, pumula, hyvä. Oi, kiinni, potata se headlockin, hyvä. Ja nyt. Se underhookki, hyvä. Noin just, nyt on tiedät mitä teet. No niin, ajaa sinne. Ja jalka irti. Kävelytä sitä kättä, pidä käsi tiukasti. Kiinni ja jalka irti, noin, mauttaa. Hyvä. Se on siinä, minuutti. Minuutti, Juho, pidä nyt vaan siinä. Kävelytä sitä. Ja muista aina tehdä se, ja sitten et jää hälfiin, vaan slaidaat sen polven sinne. Pidä vaan päällä. Pakko lopettaa. Ei ole pakko. 7-0 johat, 55 sekkaa. Ei ole enää kuin 50. Hyvä. Hyvälle näyttää. Ova valmiina, kun se lähtee jotain sieltä tekemään. Päällä pysyy. Ihan sama, mitä tapahtuu, niin päällä pysyy. Voit kun riistellä siihen. Just vaan, kävelytä. Tai sinne just. Väänä vaan, mene rikki. Väänä vaan. Pysy suljetussa. Suljettu, Juha, ota suljettu. Ota suljettu. Hyvä. Pidä siinä, 15. Ei tullut pisteitä. Oli reversal. Kippa yli. Se on siinä, hyvä. Juho, 5 sekuntia.
Jos et taputa, niin et häviä. Hyvä.